Hyvää iltapäivää kaikille. Uskaltaa sanoa, että on iltapäivä jo. Kiitos Jannelle ja Mikalle tuota avaussanoista. Tosiaan Juha Kaskinen tulevaisuuden tutkimuskeskuksessa Turun yliopistosta. Mä ajan tässä seuraavan reilun puolen tunnin aikana niin käydä läpi tällaisia tulevaisuuden työelämän muutosmahdollisuuksia. Ja tosiaan sinne questions-osioon voi laittaa sit kommentteja ja kyselyjä, niin katsotaan tuolla tämän esityksen loppupuolella sitten ainakin nyt muutamaan vastaus. Mut pitemmittä puheitta, niin aloitetaan siitä millaiseksi maailma on menossa. Eli nyt kun mä saisin vielä pikkasen slaidia eteenpäin, niin noin. Eli mehän eletään sellaisessa maailmassa, joka on globaali, kytkennällinen, asiat liittyy toiseensa, se on monimutkainen ja monimutkaistuva jo pelkästään siitäkin syystä, että jo pelkästään ihmismäärä kasvaa. Ja sitten meillä on merkittävä muutos käynnissä, että tämmöisen raakatiedon määrän kasvu, siihen liittyvän käytön ja hallinnan kysymykset, jotka heijastuu myös niin kuin työelämään tietysti. Esimerkiksi pelkästään sillä, että synnyttää työelämää. Me joudutaan elämään tällaisessa maailmassa, joka tekee tietysti hankalaksi sen, että miten me saadaan tätä hallintaa, koska on siellä sellaisia kytkentöjä maailmassa, joita me ei oikein pystytä hahmottaa ja monimutkaistuu koko ajan niin päin pois. Mutta tämä on se toimintaympäristö, jossa me toimitaan. Ja meillähän on erilaisia muutostekijöitä toimintaympäristössä. Me voidaan erottaa tällaisia suuria kehityslinjoja, globaaleja megatrendejä, jotka ilmentyy sitten eri puolilla maailmaa vähän eri tavalla. Meillä on sitten tällaisia, voisiko sanoa, metatason muutoksia, joita me voidaan erottaa niin kuin historiasta tähän päivään ja sitten tietyllä tavalla luodata niitä tulevaisuuteen, eli tällaisia trendejä. Ja sitten meillä on näitä heikkoja signaaleita, jotka on sellaisia, jotka on oralla olevia asioita, mutta joilla on sitten, jos niistä tulee tämmöinen trendi tai megatrendi, niin niillä on hyvin voimakas vaikutus siihen toimintaympäristöön. Ja tästähän nyt on korona selvä esimerkki. Eli meillä oli tiedossa, että tämmöinen epidemia on mahdollinen. No, varautumisesta voi olla sitten montaa mieltä, mutta me oltaisiin ehkä voitu varautua tähän vähän paremmin. Mutta meillä oli niinku tiedossa tämmöinen signaali, että tämmöinen voi tapahtua. Ja sitten meillä on tällaisia yllätyksiä tai niinku hienosti sanotaan epälineaarisia kehityskulkuja, josta meillä ei ole niinku merkkiä vielä olemassa, mutta ne on tällaisia mahdollisia muutostekijöitä, jotka tulee yllättäen. Ja nämä kaikilla on sitten vaikutuksia esimerkiksi yksilöihin organisaatiossa siihen, että millaista uutta osaamista tarvitaan organisaatioissa siten, että millaisia uusia toimintatapoja tarvitaan ja sitten toiminnan tuloksiin, eli millaisia esimerkiksi tuotteita ja palveluita sitten organisaatiot tuottaa. Ja näitä pystytään sitten tietysti tiettyyn pisteeseen asti ennakoimaan, että mikä olisi mahdollista näiden muutosten näkökulmasta. Mä käyn nyt läpi tällaisia muutaman isomman kehityskulun, jolla on tietysti meidän työhön ja työelämään vaikutuksia. Eli tämä nyt on varmaan kenelle kaikille meistä tuttua, mutta mehän ennakoidaan, että tämä globaalisti väestön määrä kasvaisi tuommoisen 9-10 miljardiin seuraavan 30 vuoden aikana.
ihmisten keski-ikä on ollut edelleen nousussa. Tosinhan meillä Suomessa on ollut myös sellainen tilanne, että meillä on pysähtynyt tämä ikänousu nyt ainakin hetkellisesti, mutta globaalisti niin vielä on tapahtumassa tämä trendi, että keski-ikä nousee. Sitten taas syntyvyys on erityisen suurta Afrikassa. Ja siellä on väestönkasvu todella huimaa verrattuna esimerkiksi Eurooppaan. Ja Euroopan ja Japanin, esimerkiksi Kiinan väestö vanhenee selkeästi, ellei sitten tietysti tule muuttoliikettä. Ilmastopakolaisuus on nyt siis tämä tällainen viime vuosina mukaan tullut termi, joka tätä muuttoliikettä aiheuttaa, mutta se ei poista näitä NS-vanhoja liikkuvuuden syitä, eli talous- ja turvallisuuspakolaisuutta. Ja on tietysti odotettu, että esimerkiksi Afrikasta voisi ihan hyvin lähteä miljardi ihmistä liikkeelle seuraavan 30 vuoden aikana lähinnä pohjoiseen. Jonkun verran myös tietysti Etelä-Amerikkaan. No Suomessa meillähän on ikääntymistendenssi käynnissä. Syntyvyys on alhainen. No, tänä vuonna tuli vähän iloisempia uutisia ehkä syntyvyyden kannalta. Meillä on ikääntyvät ihmiset on aiempaa aktiivisia. Tosiaan tämä meidän eliniän odote on nyt vähän epäselvä tällä hetkellä, että miten tämä kasvulle käy. Mutta joka tapauksessa meidän huoltosuhteemme heikkenee. Ja meillä on suuria paineita maahanmuuton kasvulla. Ja tietysti tämä vaikuttaa myös sitten työelämään. Ja sitten missä nämä ihmiset sitten asioita tekevät, niin tässä on ollut pitkään käynnissä tämmöisen kaupungistumisen ja keskittymisen megatrendi. Tällä hetkellä maapallon väestöstä asuu yli 50% kaupunkimaisissa olosuhteissa. Ja on ennakointu, että 30 vuoden päästä niin yli 70% maapallon väestöstä asuu kaupungissa. Eli se taloudellinen toimeliaisuus keskittyy sitten näihin kaupunkiympäristöihin entistä enemmän. Vaikka meillä on näitä megasitejä ja niitä syntyy erityisesti, on syntymässä erityisesti Afrikkaan, niin tällaiset vähän pienemmät 1-5 miljoonan asukkaan kaupungit kasvaa erityisesti globaalilla tasolla. Kaupungistumissa on sekä hyviä että huonoja puolia, kun on tehty tällaisia pitkän aikavälin tarkasteluja, niin poikkeuksetta, niin kuin historiatietoa kun katsoo, niin kaupunkiseudut on menestynyt kasvamisesta ja muuttoliikkeestä. Mutta uhkia on olemassa erityisesti niin kuin kehittyvissä maissa tämmöinen slummiutuminen, turvallisuusuhat, epidemioiden leviäminen, niin kuin huonossa saniteettiolossa ja niin päin pois. Mutta toisaalta on huomattu, että esimerkiksi palvelujen kysyntä kasvaa kaupungeissa, mikä on aika itsestään selvää tietysti. No Suomessa tietysti meillä on todella niin kuin hankala tilanne tämän keskittymisen kannalta, koska meillä keskitytään alueellisesti, mutta sitten myöskin osa näistä kaupunkikeskittymistä on menettänyt asukkaita, ja autioituminen jatkuu, josta sitten on seurauksena tällaista alueiden polarisaatiota ja eriarvoistumista, jos ei tehdä mittavia tällaisia aluepoliittisia toimenpiteitä. Ja silloin se työ niin kuin keskittyy sitten tähän, mä voisiko sanoa sitten pääosin Tampereen seudulle ja siitä etelään. Ja sitten nämä harvenevat seudut sitten vielä tietysti ikääntyy kaupunkeja nopeammin. Ja tämä luo sitten tietysti painetta sinne palvelupuolelle, erityisesti sosiaali- ja terveyspalveluihin. No nyt on puhuttu koronan aikana aika paljon tästä
tästä, että nyt tämä voisi käynnistää tällaisen antitrendin siitä, että muutettaisiin takaisin niin kuin väljemmin, joka on tietysti mahdollista. Tähän asti tämä paluumuutto on ollut tosi marginaalista. Jos me verrataan näitä lukuja, mitä ihmiset on siirtynyt etätöihin esimerkiksi muualle siihen, miten me paljon ihmisiä muuttaa kaupunkeihin, niin se on todella ollut marginaalista. On sitä tietysti paljon uutisoitu, mutta kun lukuja katsoo, niin tämä on todettava. Ja sitten jos mennään tähän, että millaisia muutoksia tässä meidän tuotannollisessa toiminnassa, niin tällaiset disruptiiviset kehityskulut on niin kuin otettu erityisesti tuossa niin kuin tällaisessa kauppa- ja liiketaloudellisessa tutkimuksessa nyt kohteeksi. Eli ne on tällaisia tuhoavia yleensä teknologisia rakennemuutoksia, jotka murtaa vakiintuneita toimintamalleja. Ja silloin muuttuu tuotanto, markkinat, se talouden, jopa joskus se talouden paradigma. Eli esimerkiksi, niin kuin, että miten keinoäly, robotiikka, ICT:n kehittyminen muuttaa koko tuotannon ja talouden rakennetta. Sinänsä tässä ei nyt ehkä ole täysin uutta. Tämä kehityskulku, ollaan aikaisemmin puhuttu jo tällaisesta luovasta tuhosta, mutta nyt erityisesti tämä digitaalisuuden kasvu niin on sellainen, joka on voimakkaasti ollut myös disruptiivinen, vaikka se on myös luonut uutta työtä. Ja on siis myös muita tekijöitä kuin teknologisia tekijöitä, jotka voi olla disruptiivisia. Että esimerkiksi life science puolellahan on tämmöinen paradigman muutoksesta puhuttu aika pitkään, että joukkohoidosta mentäisiin tällaiseen yksikön räätälöityyn hoitoon, esimerkiksi geeniteknologian vuoksi. Ja sit tällaisia muutoksia nyt meillä on käynnissä. Meillä on talouspalveluiden muutos, talousmarkkinoiden muutos, rahoitukset, tekoälysovellukset, media, niin päin pois. Ja tämä on sellainen voima, joka sitä meidän, tai ovat sellaisia voimia, jotka sitä meidän työtä sitten nyt erityisesti muuttaa. Sitten Suomen kohdalla, jos ajatellaan meidän tuotannollista toimintaa, niin me voidaan, Markku Vilenius on tulevaisuuden tutkimuksen professori meidän laitoksella, hän on kirjoittanut tämmöisen kuudennesta aallosta artikkeleita ja kirjoja, ja hän näkee niin, että vähän toisella tavalla tämän saman asian, eli meillä on käynnissä tämmöinen materiaalivallankumous, esimerkiksi metsäteollisuus muuttuu tällaiseksi biopohjaiseksi toimialaksi. Sitten meillä on erilaisia digitaalisia palveluita, joissa Markku käyttää tässä esimerkkinä peliteollisuutta, mutta meillä on myös tällaista muuta elämyksiin liittyvää digitaalista palvelua. Sitten tietysti meillähän on automatisoitu pitkään meidän tällaista tuotannollista, voisiko sanoa konepajateollisuutta. Se on siirtynyt tällaiseen cleantechiin, puhutaan kiertotaloudesta, mutta joka tapauksessa siellä on taustalla myös resurssitehokkuus, kestävän kehityksen vaateet, joka tietysti luo sitten uudenlaista työtä. Ja sitten nämä ikääntyvät yhteiskunnat sitten tietysti muuttaa sitten meidän hyvinvointijärjestelmiä. Meidän pitää sitten pystyä näitä ikääntyviä ikäluokkia sitten myös heidän terveyttään pikemminkin tukemaan kuin pelkästään hoitamaan sairauksia. Yksi toinen tapa nähdä tämä meidän tuotannollisen toiminnan ja työn muutos on, tämä nyt on englanniksi, mutta koitan nyt kääntää tätä. Eli me ollaan voitu puhua tällaisista teollisen toiminnan kehityksistä
teollisuus 1.0, nyt ollaan tällaisessa teollisuus 4.0, jossa me ollaan edetty höyryenergian ja mekanistisuuden kautta massatuotantoon, sähkön käyttöön, sitä kautta sitten tiedon käyttöön ja ICT:n käytössä robottien avulla ja niin päin pois teollisuudessa. Ja nyt me oltaisiin menossa tällaiseen, jossa nämä tällaiset erilaisissa systeemeissä yhdistyisi sitten tällaiset niin kuin kone, keinoäly, ruumiillinen työ, ja sitten se muuttaisi vielä tuotannollista toimintaa, sitä voitaisiin hajauttaa pikemminkin edelleen koneet keskustelisi toisinaan, joka olisi sitten niin kuin uusi tuotannollisen toiminnan tapa, ja tässä nyt on tähän se tietysti tarkoittaisi sitä, että meidän niin kuin se työn kuva muuttuisi niin kuin hyvinkin tietointensiiviseksi. Ja osaltaan niin kuin jotkut uhkakuvat on sitä, että ihminenhän tästä systeemistä poistuu, että ei sitä tarvita siihen tuotantoon. No, siitä voi olla sitten montaa mieltä, mutta tämä tämmöinen tiedollinen, teknologinen keinoäly, robotiikka, muutos, niin muuttaa tämän koko tuotannon järjestelmä. Tätä nyt tutkitaan parhaillaan esimerkiksi Suomessa tällaisessa suuressa Manufacturing 4.0 STN-hankkeessa, joka on monivuotinen tutkimushanke, jossa on mukana useita suomalaisia yliopistoja ja tutkimuslaitoksia. Tästä saamme kyllä lisätietoa tulevina vuosina. Sitten meillä on, jos ajatellaan sitten, että mitä nämä uudet taloudet vois olla, niin meidän niin kuin lähinnä ympäristö- ja kestävyyspaineista on nyt puhuttu viimeisen 10 vuoden aikana biotaloudesta tällaisena isona kattoterminä. Ja tämä biotalous on tämmöinen tuotannollisen toiminnan tapa, joka ideaalimallissa toimisi pelkästään uusiutuvien resurssien avulla. Biopohjaiset luonnonvarat, ympäristöä säästävä puhdas teknologia, tehokas kierrätys. Tämähän on todettu jo esimerkiksi Suomen biotalousstrategiassa jo 6 vuotta sitten. Muutoshan on tapahtunut suhteellisen hitaasti, mutta siitä on selviä merkkejä olemassa, että siis että tällaisesta bioresurssien käyttö, jätteen vähentäminen, kierrätys, niin on muuttunut kilpailutekijäksi yrityksille. Sitten voi sanoa, että kiertotalous on sitten, niin kuin voisi olla tämmöisen biotalouden tämmöinen alapuolella siihen liittyvä talouden muoto, eli siinä pyritään sitten siihen, että nämä resurssit säilytetään taloudessa, vaikka joku tuote on saavuttanut käyttöikänsä lopuun. Eli siitä ei tule käytännössä enää jätettä, vaan siitä tulee materiaalia jokin toiseen toimintaan. Tähän liittyy sitten tietysti se, että me pyritään suunnittelemaan ja valmistaa tuotteet niin, että ne pysyisivät toisaalta käytössä ja kierrossa mahdollisimman pitkään. Tästähän nyt on tietysti monet kuluttajat on sitä mieltä, että on se omituista, kun sähkölaitteet kestää. Esimerkiksi tietokoneen käyttöikä on 4 vuotta. Siinä tietysti vanhentuu teknologia, mutta tällaiset kehityskulut pitäisi katkaista ja tehdä sellaisia tuotteita, joita voisi käyttää mahdollisimman pitkään. Tämähän tietysti vähän sotii tällaisen massatuotannon logiikkaa vastaan, mutta sitten taas tämmöinen ylläpito, korjaaminen ja sitten sen materiaalin uusiokäyttö sitten toisaalta luo myös uusia työpaikkoja. Ja tietysti tämä nyt tarkoittaa muutoksia tällaisissa arvoketjuissa, mitä meillä niin kuin on tällä hetkellä käytössä. Se tarkoittaa myös muutosta markkinointiin ja sitten ihmisten kulutuskäyttäytymiseen. Tämä ei ole niin kuin pelkkää
puhdasta taloutta, vaan se on myöskin tämmöinen käyttäytymisen muutos, mikä pitäisi tapahtua, jos tätä halutaan tehdä. Ja sitten tässä rinnalla on viime vuosina sitten puhuttu jakamistaloudesta, jossa sitten yksityishenkilöt jakaa hyödykkeitä ja palveluita ilmaiseksi pientä maksua vastaan jollain muulla kompensaatiolla. Ja että voidaan käyttää tavaroita, palveluita, hyödykkeitä ilman, että niitä omistetaan. No, esimerkkinä nyt voi mainita vaikka autopuolelta niin yksityisleasingin kasvun ja suosioon. Ainakin markkinointia on tällä hetkellä paljon enemmän siitä, että miten yksityisleasing voisi korvata sitten tämän, että me ei omistettaisi esimerkiksi auto. Mutta tällaisia talouksia, näitä on sitten tietysti muustakin, me voitaisiin puhua blockchaineista ja niin päin pois, mutta tyydytään nyt tällä kertaa näin. Erityisesti Suomen kannalta tämä bio- ja kiertotalous on nyt pitkään esitetty, että se olisi meidän tulevaisuuden tuotannollisen toiminnan tapa, jolla olisi sitten myös globaalia kilpailuetu. No sitten ICT:ssä, digitalisaatiossa, automatisoitessa, robotisaatiossa, koneoppimisessa on paljon tällaisia kehityskulkuja, jotka sitten vaikuttaa meidän työn tekemiseen ja myös työn sisältöihin. Meillä on nyt tulossa 5G-laitteet, verkot, lisätty ja virtuaalinen todellisuus esimerkiksi hoivatyössä, suunnittelussa, 3- ja 4D-printtaus, joka liittyy siihen tietyllä tavalla siihen teollisuus 4.0, että me voitaisiin ehkä sitä tuotannollista toimintaa myös hajauttaa, meidän holograafista, virtuaalista tiedosyöttöä, robotisaatiota, sensoreita, reaaliaikaista diagnostiikkaa erityisesti tuolla niin kuin lääketieteen puolella, hoitopuolella, samoin me tämmöinen reaaliaikainen tiedosaanti parantuu, no oppivat koneet ja sitten ei enää big data, vaan extreme data on sitten se, että mitä tämä sitten luo, mutta iso kysymys sitten on se, että kuka valvoo ja kontrolloi ja omistaa, hallitsee tätä tietoa. Tämä on semmoinen iso klusteri, joka on todella merkittävä sitten meidän työn kannalta. Sehän ei tarkoita sitä, että kaikki vanhanaikainen työ häviää, mutta sinne niistä tuntuu tulevan entistä tieto- ja välineintensiivisiä. Mulla kun on harrastuksena yksi maatalousyhtymä tuossa Satakunnassa, niin eihän nykyisin pysty esimerkiksi maataloutta harrastaa ilman, että sulla on reaaliaikaiset tiedosaannit säästä, satosysteemeistä. Sä voit markkinoida oman tuotteesi verkossa. Ensimmäiset robottiraktorit on nyt oikeastaan vasta tulossa, mutta on tulossa ja kaikkea tällaista. Et se niin kuin heijastuu kaikkeen meidän toimintaan. Mutta kyllä se perustuotanto siellä kuitenkin sit säilyy, näin esimerkki. Ja sitten tietysti me odotetaan tältä digitaaliselta ICT:ltä sitten, että nämä tietojärjestelmät toimisivat, ne olisivat parempia, ne sopisivat yhteen. Tästä meillä on tietysti huonojakin esimerkkejä. Sitten sellainen, joka selkeästi luo uutta työtä, niin on tämä massatiedon analysointi suunnittelussa, päätöksenteossa, ennakoinnissa, näiden algoritmien kehittely vaatii työtä, niin päin pois. Etäpalveluissa me ollaan nyt varmaan ottamassa jonkunnäköistä kahta askelta eteenpäin nyt näiden etäpalvelujen osalta tässä meidän nykyisessä tilanteessa. Sitten katsotaan vaan, että otetaanko sitten vielä askeleita eteenpäin vai tuleeko jossain vaiheessa sitten vielä yksi askel taakse. Ja näillähän yleensä haetaan taloudellisia säästöjä, että ihmistyötä pyritään korvaamaan. Palveluita pyritään nopeuttaa, aikaa pyritään säästää. Sitten on tällaisia, me voidaan jopa niin kuin ennaltaehkäistä sitten tiettyjä asioita. Ja tälle ensivaiheessa niin nämä rutiinityöt nyt sitten tietysti automatisoituu jollain tavalla, mutta tietysti me ollaan puhuttu myös lääkärin työstä, että
esimerkiksi siinä, että meidän robotti esimerkiksi leikkaa paremmin. Tästä voi lääketieteen asiantuntijat sitten ottaa paremmin kantaa. Mutta tämä siis tarkoittaa sitä, että se meidän tietoon ja keinoälyyn, ICT:hen perustuva työn määrä niin kuin kasvaa kaikissa meidän toiminnoissa, on se sitten maataloutta, teollisuutta, palveluja. Sitten syntyy vielä ihan omia tällaisia uusia tietotyöpaikkoja, ja samalla se niin kuin penetroituu läpi meidän yhteiskunnan. Tämä on siis työ- ja elinkeinoministeriön näkemys tästä parin vuoden takaa. Sitten on tämä iso ajuri, joka mä palaan siihen, että miksi meidän ehkä pitäisi tehdä tätä bio- ja kiertotaloutta, niin meidän ympäristöhän muuttuu jatkuvasti, resurssit niukkenee, luonnonresurssit, varsinkin uusiutumattomat, mutta myös osa uusiutuvista luonnonvaroista on kriisissä. Tämä on käynyt esimerkiksi kalakantojen kanssa. Eli sitten meillä on samanaikaisesti tämä ilmastonmuutos. Nämähän liittyy tietysti toisiinsa. Ympäristön muuttuminen, pilaaminen, resurssiniukkuus, ilmastonmuutos, biodiversiteetti on niin kuin tällaisessa kimpassa keskenään. Eli näitä ei voi niin kuin tarkastella kokonaan täysin erillisinä, vaan otettava aina nämä eri näkökulmat huomioon. Mutta sään ääri-ilmiöt on sellaisia, mitä on odotettavissa. Meriveden lämpeneminen, merenpinnan nousu, viljelysmaan väheneminen, erityisesti sen takia, että meidän tietyt alueet kuumenee elinkelvottomaksi. Jos esimerkiksi kansainvälisen ilmastopaneelin niin kuin lievinkin ilmastonmuutosskenaario toteutuu, niin meillä tapahtuu alueiden katoa. Et tuolla esimerkiksi Lähi-idässä on jo maita, jossa lämpötila nousee yli 50 asteeseen, niin meidän elimistö ei kestä sitä. Ja sitten on tämä, mihin nyt on ihan pari viime vuoden aikana kiinnitetty entistä enemmän huomioon, niin biodiversiteetin vähene. Voidaan puhua elonkirjosta tai suomeksi tai no, esimerkiksi sellaisena, mutta että ja dystoppisimmat näkemykset odottaa tällaista uutta sukupuuttoaaltoa, joka olisi kuudes sukupuuttoaalto. Meillä on edelleen saastumisympäristö, pilaantumisongelmia, myrkyttymistä. Täällä on sitten näitä seurannasvaikutuksia, että tämä vaikuttaa siihen maahanmuuton lisääntymiseen, tulee uusia terveysvaikutuksia ympäristöstä, onnettomuudet, meillä on psykologisia stressiä voi tulla, miten me tuotetaan ruokaa, ravintoa, sitten on jostain esimerkiksi vakuuttamisessa, että miten se puoli toimii tällaisessa maailmassa ja niin päin pois. Eli kaikilla tällä on vaikutusta siihen, myöskin siihen, mihin se meidän työ muuttuu. Mutta tällainen työ, tätä tarvitaan, jos me halutaan pelastaa pallo, niin tätä pitää tehdä paljon, joka on siis sen työn tekemisen kannalta, mielekkään tekemisen kannalta, niin sitten ehkä positiivinenkin asia. Ja tosiaan ruoasta sitten vielä erikseen, että meillähän päästö kasvaa, ruoan tarve kasvaa. Tämä on iso dilemma, että mistä me saadaan uusia proteiinilähteitä. Meillä oli joku aikaa sitten hyönteisbuumi, kevyt hyönteisbuumi. Sitten on puhuttu levien käytöstä proteiinin tuotannossa ja niin päin pois. Että näitä sitten mietin. Meillä on keinoliha kehityskulkuja menossa ja niin päin pois. Joka tapauksessa ruokaa tarvitaan enemmän tulevaisuudessa. Jos siis meidän väestö lisääntyy niin kuin se näyttää lisääntyvän tällä hetkellä. Meillä on sitten tietysti niin kuin ihmisten elämisen kannalta niin nämä tällaiset terveet elintavat ja tämmöinen ennaltaehkäisevät kansanterveysmenetelmät korostuu. Sitten meillä on tällaisia liikuntalaihdutus, terveysliikkeiden suosio niin kuin
jatkuu, se ei ole poistunut mihinkään. En uskallut sanoa, onko se lisääntynyt, mutta niitä on jatkuvasti, ne vaan vähän vaihtelee, että millaisia ne on. Ja tietysti sitten on odotettavissa, erityisesti nyt ensiksi Euroopassa, ja sitä, että tämä kasvispainotteinen ruokavalio lisääntyy, mutta valitettavasti näyttää siltä, että näissä kehittyvissä maissa, jotka voi paremmin, niin on tähän asti ainakin sit valitettavasti tuo lihankulutus sit lisääntynyt. Että tämä aiheuttaa, lihan kasvattaminen on kuitenkin 20 kertaa resurssia vieden resursseja kuin yleensä kasvisten kasvattaminen, niin se on niinku ongelma sitten tämän globaalin tilanteen kannalta. Ja sitten meillä on tietysti tällaisia tekijöitä, sosiaalisia tekijöitä, että huonosti toimeen tulevien ruokavalio on yleensä sit epäedullisempi kuin hyvin toimeen tulevien ja tällaisia asioita. Sitten me ei oikein tiedetä, että ruoka niinku vaikuttaa meidän näihin sairauksiin, mutta siis jos diabetes, syövät, dementoivat sairaudet niin lisääntyy kuolinsyynä, niin on mikä yhteys silloin sitten ruokaa? Tästä voidaan, viisaammat voi sanoa, että mikä se yhteys voisi olla. Arvojen ja etikkoiden puolelta tietysti meillä on edelleen tämmöinen taloudellisten argumenttien hegemonia. Me pyritään nyt pelastamaan Suomi koronatilanteessa. Yksilön vastuuta on korostettu, mutta sitten toisaalta meillä on tämä ympäristötietoisuuden kasvu, jolla on sitten se puoli, että on myös mahdollista tämmöinen ympäristöradikalismi. Mutta se on sitten semmoinen mahdollinen tulevaisuuskuva. Sitten meillä on useita eettisiä kysymyksiä, jotka on tuota tieteen ja teknologisen kehityksen luomia, että mikä on geenimuuntelun rajat, mikä on ihminen-kone-suhde, kuka kontrolloi, valvoo versus vapaus, itseohjautuvuus. Sitten meillä on tällaisia transhumanistisia liikkeitä, jotka tavoittelee ikuista elämää tavalla tai toisella, joko tietoisuuden säilyttämistä tai sitten tämmöisen niin kuin ruumiin säilyttämistä pidemmällä. Silloin puhutaan niin kuin amortaalisuudesta, eli se ruumis voisi elää pidempään kuin nyt. Ja immortaalinenhan tarkoittaa sit sitä, että on kuolematon, se voi olla sitten tietoisuus, joka säilyy ja niin päin pois. Näistä syntyy isoja eettisiä kysymyksiä. Pitääkö esimerkiksi tavoitella sitä, että ihminen elää vaikka 150-vuotiaaksi? Joo, aika rientää, mutta muutama asia vielä. Eli sitten jos ajatellaan, että meidän työelämää ja millaisia taitoja siellä sitten tarvitaan, niin ja mitä sitten koulutuksessa ja oppimisessa on tapahtumassa, niin nämä vaateethan on sellaisia, että meidän pitää opetella näitä digitalisaatiotaitoja, verkko-opetus, verkko-oppiminen on lisääntynyt, ilmiöoppiminen, tämmöinen moninäkökulmaisuus, me ruvetaan aika hyvin ymmärtää, että ei voi tarkastella asioita pelkästään yhdestä näkökulmasta, ja tämä tarvii sitten yhteistyötä. Tiedonhallinnan kysymykset on tärkeitä, näistä syntyy ihan varmaan uusia työjuttuja. Ja sitten koulutuksessa korostuu sit tietysti kyvyt ja taidot. Faktaa on saatavilla suhteellisen helposti tai ainakin faktaksi luokiteltuja asioita, mutta sitten miten sitä käytetään, sovelletaan niin päin pois, niin tällaiset sitten korostuu tuolla sitten myös opetuksessa, koska se korostuu sitten myös työssä. Pitää olla joustava, olla sosiokulttuurista ymmärrystä, kielitaitoa, sietää muutosta, hallita tietoa, pitää olla tiimityötaidot, olla innovaatiivinen ja luova, jolloin meidän niin kuin se rooli on siinä työelämässä niin kuin monimuotoisempi kuin aikaisemmin. Tässä on nyt, mä nyt en pitää mennä, mutta tässä on nyt esimerkkiä siitä, että millaisia nyt tämä koneiden maailmassa tehtävä työ sitten voisi luota, mutta mä en käy tätä läpi, voitte sitten katsoa slaideja jälkeenpäin.
rooleja sitten niin tarvitaan erikoisosaajia, yleistäjiä, syntetisoijia, visionäärejä, käytännön toteuttajia ja ylläpitäjiä. Että tämäkin korostaa sitä tiimityön merkitystä. Joo, sitten me tosiaan tässä lopuksi käyn läpi tämän tulevaisuuskuvan, mikä me tehtiin täällä pienemmällä porukalla, nimenomaan tämän todennäköisen tulevaisuuskuvan. Mehän hahmoteltiin myös toivottavaa ja uhkaavaa kuvaa. Ja tässä on nyt nämä asiat vaan läpi, mitä mä olen tässä käytännössä kosketellut. Mä skippaan nämä tästä, mutta sen verran näistä johtopäätöksistä kuitenkin, että tämä tiedonhallinta on jatkossa keskeinen kysymys. Miten kerätään, analysoidaan, hyödynnämme dataa. Trendi näyttää kohti automaatioita, algoritmeja, sähköisiä järjestelmiä. Ajurina on tällaiset tehokkuus- ja talousargumentit. Eli kuka tai mikä hallitsee tiedonhallintaa, että se on myös valtakysymys. Se, mitä tähän mennessä on voitu tehostaa ja automatisoida, on tehostettu ja automatisoitu. Nyt arvioidaan, että tämä trendi jatkuu. Mutta keinoälysovellukset lisääntyy edelleen. Ja tämä tarkoittaa osan ammateiden katoamista, mutta uusia siis syntyy tiedonhallintaan, kestävyysalueiden uusiin talouksiin. Myös hoivatyön tarve kasvaa väestöikääntymisessä. Ja vaikka se tietointensiivisyys ja etätyö esimerkiksi tässä kasvaa, niin suorittavaa työtä tarvitaan edelleen. Siinä on tietysti uhkana tämä tämmöinen lisääntyvä matalapalkkainen työ ja lyhyet määräaikaisuudet, vuokratyöluokka, ja silloin sitten taas uhkana olisi sitten tämmöinen sosiaalinen konfliktitilanne, mutta tämä on tämmöinen tällainen kysymys, jota pitää mielessä. Mutta tosiaan me tehtiin tällaisen pienen tulevaisuuskuvaprojekti tässä keväällä, ja meillä oli semmoinen pieni taustaselvitys siellä, käytettiin tällaisia tulevaisuustaulukkoja, jossa oli muuttujia ja tulevaisuusvaihtoehtoja, ja otettiin sitten todennäköiset, toivottavat ja vältettävät tulevaisuuspolut, ja sitten me muodostettiin tämmöinen kahden todennäköisen tulevaisuuskuvan yhdistelmä, jota nyt sitten tässä webinaarissa sitten käytetään. Eli tällainen nimi sille sitten tulee, että mukautumalla muutoksiin, eli tämä nyt kertoo sitä, että millainen se tilanne voisi olla 2030. Eli meillä olisi maltillista maahanmuuton kasvua, mutta enemmän kuin nytten. Työperäinen maahanmuutto olisi lisääntynyt 20-luvulla, ja meillä on osalta myös humanitääristä maahanmuuttoa. Ja sitten me ryhmä ei nähnyt, että me ruvettaisiin poliittisista syistä niin kun, ja taloudellisista syistä rajoja sulkemaan. Ja edelleen jatkuisi tämä ikääntymiskehitys ja sitten itse asiassa väestön määrä kääntyisi laskuun sitten 2031. Ja sitten tämä teknologia on muuttanut sitten merkittävästi monen työtehtävän sisältöä. Ja sitten samalla työtapaturma- ja ammattitautiriskiä. Robotit on korvanneet ammatteja. Etätyötä tekee puolet työvoimasta. Sitten on kuitenkin fyysisiä työtehtäviä. Ja osa tietotyöstä on mennyt koneelle, mutta tämä ei ole tapahtunut niin nopeasti kuin 20-luvun alussa on odotettu. Työn tietointensiivistä, mutta merkittäviä osaamis- ja koulutustarpeiden muutoksia ei ole 10 vuodessa tehty. Biotalous ja kiertotalous on merkittäviä taloudellisia tekijöitä. Me ollaan maana hyödytty, kun meillä on tämmöinen korkea teknologian perinne. Ja näihin on liittynyt myös uusia terveys- ja turvallisuusriskejä, ja osaahan niistä ei sitten tunnisteta. Ja globaalissa maailmassa tämä työ ja tuotanto on hajautunut ympäri maailmaa. Mutta meillä on tällaisia hidastavia tekijöitä, ilmastonmuutostietoisuus, pan-epidemia,
kokemus. Ja tällähän on sitten on uhkana se, että meidän talous ja terveydenhuoltojärjestelmä kriisiytyy, jossa on sit tässä tulevaisuuskuvassa ajateltu, että meillä oli työttömyyttä, kansanterveydellisiä ongelmia, terveydenhuollon resurssipulaa, mutta että me päästiin sitten 2020-luvulla suhteellisen nopeasti eroon. Eli työ muuttuu koko ajan tietopainotteisemmaksi, kognitiiviset työkuormitustekijät kasvaa edelleen, ja edelleen siellä sit käydään 2030 on poliittista keskustelua siitä, miten vain osittain työperäisiä oireilu- ja sairauksia katsottaisiin ammattitaudeiksi. Ja koska tämä ammattitauti on rajattu juridinen käsite ja työperäisyys ilmiönä olisi laajempi. Ja ongelmanahan on se työn kuormittavuuden ja muiden kuormitustekijöiden erottaminen. Että tällainen tulevaisuuskuva muodostettiin, ja kiitoksia tästä tarkkaavaisuudesta. Minulla meni ajastimme mukaan vähän yli, mutta taidettiin jotakuinkin pysyä aikataulussa. Nyt voitaisiin varmaan katsoa sitten jokunen kysymys. Otan nyt tämän mun esityksen pois. Kiitos Juha. Eikä menty yhtään yli, että itse asiassa me ollaan vieläpä pari minuuttia edellä aikataulusta. Kato, mulla oli oikein ajastin päällä tämä. Niin, kysynkin siellä Sanna on organisaattorina, että onko tullut puheenvuoropyyntöjä. Pieni hetki, tuli just äsken ruutuulla lähti jotain, mutta katsotaanpa, joo, näitä tulee täällä on Anne Paakkari on kysynyt tällaista, että tekniikalla voisi varmaan seurata työntekijöitä työssä ja niin todentaa työn aiheuttama kuormitus, eikö vaan, mukaan lukien psykososiaalinen kuormitus. Joo, tähän tästä oli just alkuviikolla uutinen, vaikka viime viikon loppuna just se uutiset, että kokeiluja siitä, että miten esimerkiksi tällaisilla sensorirannekkeilla voidaan seurata sitä myös työntekijän niin kuin palautumista ja stressitilaa, että on selkeästi mahdollisuus, mutta tähän mä aina haluan muistuttaa, että tässä on myös sit tällaisia eettisiä ulottuvuuksia, että sallivatko työntekijät sen, että heitä seurataan ja niin päin pois, pakotetaanko siihen ja mikä se niin kuin on. Siitä voisi ajatella, että sen työhyvinvoinnin kannalta, joka on nyt selkeästi korostunut erityisesti tässä korona-aikana, niin kyllähän niillä tietoa saataisiin kerättyä. Täällä on pyydetty myös puheenvuoroa. Satu Marjut Peltokoski on pyytänyt puheenvuoroa. Mä availen Satu sun mikkiä ihan pieni hetki. Aha. Joko meillä järjestelmä vähän temppuaa tai sitten puheenvuoro pyydettiinkin takaisin mahdollisesti. Ihan pieni hetki. Mä tarkistan, kummasta on kyse. Joo, ilmeisesti oli vaan vahingossa painettu. Ei mitään. Nyt ei ole enempää kysymyksiä eikä puheenvuoropyyntöjä. Sehän oli sitten selvää pässinlihaa niin sanotusti. Mut kiitoksia mun puolesta sitten tarkkaavaisuudesta, vai onko Mikalla tai panelisteilla tässä vaiheessa kommentti? No mulla ainakin tuli tuossa mieleen tämmöinen vähän laajempi kysymys tulevaisuuden tutkijalle, että kun puhutaan niin kuin talouden globalisoitumisesta ja siitä, että työt siirtyy Suomesta pois, esimerkiksi siitä on puhuttu pidemmän aikaa. No näin ei ilmeisesti nyt ole kuitenkaan käymässä,
vaikka käy nyt jonkun verran tietysti on aina tämmöistä siirtymää, ja toisaalta tulee sitten varmaan uusia töitä tilalle, mutta että tätä on varmaan tulevaisuuden tutkimuskeskuksessakin tarkasteltu tätä ilmiötä vaikka kuinka paljon, niin miten sä itse näkisit tai onko teillä tullut johtopäätöksiä siitä, että miten niin kuin, minkälainen Suomen asema olisi tulevaisuudessa näissä talkoissa, että lähinnä niin kuin teknologia ja tämmöinen suorittava työ, että mikä on niin kuin meidän rooli, että siirtyykö, tuleeko meidän rooli olemaan vaan siellä suunnittelupuolella taikka äärimmäisessä tapauksessa vaan niin kuin omistajan rooli vai käykö tässä pikemminkin päinvastoin, että meille alkaa tulee jossain vaiheessa taas sitä suorittavaa työtä? No tästähän on meillä niin kuin ristikkäisiä esimerkkejä eri aloilta. Tällaisella niin kuin korkean teknologian puolella on selkeästi niin kuin toiset yritykset ulkoistaa, toiset keskittää Suomeen. Ei ole niin kuin sellaista, tietysti tuossa niin kuin esimerkiksi teknologiateollisuus pystyisi vastaamaan tähän, mutta se yleiskuva on mun mielestä se, että meidän etu on siinä, että kun meillä on korkeasti koulutettu työvoima, joka on suhteellisen osaavaa, meillä on vakaat, suhteellisen vakaat sosiaaliset olot kuitenkin, niin se on niin kuin ollut meille myös kilpailuetu. Et mä en henkilökohtaisesti, mä näen, että meillä on tässä oikeasti enemmän positiivista saavutettavaa kuin tätä uhkaa. Ja nimenomaan tällaisilla, jos me nyt kuvitellaan bio- ja kiertotalouden ja teknologian yhdistelmäkuvioon, niin mä epäilen, että meillä on oikeinkin hyvät mahdollisuudet nimenomaan siinä menestyä. Mutta sitten meillä on sellaisia aloja, joista on puhuttu jossain vaiheessahan esimerkiksi vaateteollisuus hävisi kokonaan Suomesta käytännössä. Et meillä on muutamia pieniä. Meillähän on kaikki se massateollisuus viety pois täältä. No nyt jos tehdään vähän aikaa maskeja, niin se ei ehkä kyllä vielä palauta sitä tänne. Tässä on tällaista niin kuin selkeästi vaihtelua. Sitten mä väittäisin, että meidän alkutuotanto ja biomassa puoli tulee pärjäämään tässä jatkossa. Et meillä on sitten taas esimerkiksi ruoantuotannossa se, että meillä on suhteellisen puhdas ruokapuoli. Meillä on elintarviketeollisuutta. Sitä on niin kuin, silloin meillä on sillä puolella mä kans näkisin oikeasti mahdollisuuksia. Nyt kun me mietitään, että miten me päästään tästä hankalasta tilanteesta ulos, niin kyllähän meillä on aikamoinen konsensus, että nämä olisi ne asiat, johon meidän kannattaisi panostaa, jotta sitten ne alat, jotka ehkä jatkossa niin kuin hiipuu, niin me saataisiin korvattua se sieltä häviävät työpaikat sitten täällä nimenomaan näillä meille selkeästi edullisilla, meillä sellaisilla aloilla, jotka meille on selkeästi etu. Ja silloin korostuu niin kuin kiertotalous, biotalous, alkutuotannon ja sitten se jalostus vielä, mutta toisaalta myös suunnittelu. Kyllä me voidaan edelleen, mä pelkään, että mennään taas siihen, että meidän talous seisoo yhdellä viiva kolmella jalalla. Eli me pitäisi pitää tällaista isompaa variaatioa meillä kuin aikaisemmin. Sehän oli 60-70-luvulla se oli puunjalostusteollisuus. Sitten se oli yhdessä vaiheessa se oli matkapuhelinteollisuus, joka oli todella merkittävä. Ja nyt tämä on onneksi ehkä vähän niin kuin levinnyt. Et meillä on peliä, meillä on biomassateollisuutta, meillä on tällaista cleantech-innovaatioa ja tuotekehittelyä ja korkeatasosuunnittelua. Sitten meillä on esimerkiksi meidän koulutusjärjestelmä saattaisi olla ihan hyvä NS-taloudellinenkin toimija. Ja niin tästä mä näen oikeastaan jopa aika paljon mahdollisuuksia, mutta tämä vaatii nyt tekemistä. Et se ei synny itsestään. Joo, kiitos. Tähän oikeastaan itsekin vähän niin kuin viittasin, että niin kuin itse näen myös paljon positiivisemmin tuon niin kuin tulevaisuuden mahdollisuudet, kun kovasti niitä uhkia aina nostetaan esille, että täältä karkaa työt. Ja meillä on niin kova verotus, että ei tänne kukaan enää viti tulla ja täällä on kylmää ja kaikkea, mutta nämä voi olla myöskin niin kuin etuja siinä, kun esimerkkinä vaan tuossa tässä meidän toimistotalossa tässä on Supercell,
niin sieltähän on annettu monessakin kohtaa semmoisia haastatteluja pääomistajan taholta, että heillä ei ole mitään vaikeuksia houkutella Suomeen osaajia, kun niillä on yleensä pienet lapset mukana, niin ne on esimerkiksi tämä meidän koulujärjestelmä on niin hyvässä huudossa, ja sitten täällä voi lapset vielä niin kuin toistaiseksi mennä kouluun ilman turvamiehiä, ja kaikki nämä on semmoisia etuja, joita ei ehkä suomalaisena tule, niin kun täällä on aina ollut, niin, niin kuin osaa antaa arvoa sille, että nyt tästä korona niin kuin kriisistä tuli kans mieleen, että tässä on tietysti niin kuin mitä vaan voi tapahtua, mutta semmoinenkin skenaario on käynyt itsellä mielessä, että kun tämä nyt on ainakin toistaiseksi erittäin hyvin Suomessa hoidettu ja tämä on tämmöinen vakaa yhteiskunta ja täällä ihmiset saa hoitoa, niin tämmöinen voi niin kuin kääntyä sitten noin hieman itsekkäästi ajatellen niin kuin Suomen kansantalouden niin kuin pitkällä tähtäyksellä ihan eduksikin, että tänne on houkuttelevampaa ehkä jatkossa sitten tehdä se maja yritysten ja yritysten asiantuntijoiden. Joo, ei mulla tohon lisättävä. Nämä sosiokulttuuriset tekijät vaikuttaa yllättävän paljon näissä, vaikka tietysti taloudellisetkin tekee, mutta ei ole toista ilman toista. Joo, mulla on tästä ylipäätänsä työelämän kehittymisestä, mikä menee erittäin hyvin, osuu meidän niin kuin suomalaisen yhteiskunnan ja Suomen talouselämän kehitykseen myös, niin ja myöskin TVK 100 vuoteen, niin hyvin niin mun mielestä mainio esimerkki on tämmöisestä niin kuin metsätalouden ja puun korjuu teknologian kehittyminen, mikä melkein niin kuin omana elinaikanakin on ennättänyt jo näkemään todella merkittävän muutoksen siellä, ja ei tarvi paljon historiaa kirjoja lehteillä, kun voi nähdä sen koko kaaren, että siinä on niin kuin sodan jälkeen tehtiin vielä miestyövoima valtaisesti kaikki, ja hevosilla juotettiin kaadetut rungot metsästä tien varteen ja pitkälti vielä niin kuin valtateidenkin varsille, ja sitten hyvin nopeasti tuli tämä moottorisahakausi, mikä näkyy myöskin esimerkiksi meillä silloisen TV ja LN näissä onnettomuustutkinnoissa, niin ne oli vielä 80-luvulla valtaosa näistä kuolemaan johtaneista työtapaturmista oli manuaalista koneellisen puunkorjuun tapaturmia, moottorisaha metsureille sattuneita tapauksia. Kun nyt ollaan täysin niin kuin tämmöisissä etäohjatuissa automatisoidussa koneketjussa, ei automatisoidussa sikäli, että kyllä siellä miestä tarvitaan edelleen niitä koneita ohjaamaan, mutta kaikki tietokoneen kautta ja informaatioteknologian kautta liikkuu tietovirrat myöskin sinne metsään koneisiin. Ja yhtä kaikki edelleen tarvitaan sitä työntekijää siellä metsässä, mutta ne vaatimukset on aivan toista, mitä ne on ollut niin kuin vielä tuossa 70-luvulla. Se on ollut äärimmäisen fyysistä työtä, kun nyt se taas alkaa olla jo enemmän tämmöistä niin kuin modernia toimistoteknologiaa, melkein nämä niin sanotut yksioteharvesterit, jossa ne on äärimmäisen hienoa tekniikkaa täynnä nämä ohjaamot, eli esimerkiksi koulutuksen vaatimukset ja myöskin sitten tietysti työtapaturma, ammattitauti, riskit on muuttunut ihan täysin, vaikka näennäisesti on samasta asiasta kyse. Tämä on mun nimenomaan mielestä vaan niin kuin erittäin hyvä esimerkki tämmöisestä nopeasti tapahtuneesta muutoksesta. Joo, metsätyöntekijän riskit on samat kuin istumatyöntekijän nykyään, melkein. Kyllä. Joo. Että tästä tietysti tästä muutoksesta, niin kun mä näkisin myöskin se, että tämä meidän koulutuksen vaateethan tässä muuttuu. Että me ollaan itse mietitty sitä, että onko meillä niin kuin tarkoituksenmukaista luottaa niin paljon tällaiseen tutkintokoulutukseen tällaisessa moodissa, kun me nyt tehdään, vai olisiko tämmöinen nopea reagointi, tämmöisen jatkuvan oppimisen tapa parempi myös niin kuin osalle, ainakin osalle yliopistoja, eli muutettaisiin sitä koulutusjärjestelmää sen verran, että me itse asiassa panostettaisiin huomattavasti enemmän siihen jatkuvan oppimisen puoleen, ja tätähän nyt esimerkiksi opetus- ja kulttuuriministeriö vähän niin kuin odottanut, ja sama tietysti näkyy AMK-puolella. Että
että se työn muutos heijastuu myös siihen, että millaista työvoimaa koulutusinstituutiot tuottaa. Niin tässä on se mikä niin kuin näkyy kans. Ja siinä on, yksi puoli voisi tietysti olla, että me myöskin tehtäisiin näitä työperäisiä ehkä riskejä paremmin näkyviksi, että musta tuntuu, että siitä ei loppujen lopuksi kauheasti puhuta. Että puhutaan silloin, kun on joku NS-ammattitauti, mitä se on syntynyt, mutta ei me koulutuksessa vielä oikein puhuta. Tämä on mun näkemys. Tämä on mututuntumaa hieman, mutta tämmöinen huomio on tullut. Kyllä. Onko tämä mahdollisesti virittänyt puheenvuoropyyntöjä vielä, Sanna, vai onko Joo, siellä? Tai kysymys on tullut, ei ole puheenvuoropyyntöjä kukaan esittänyt, mutta täällä on kysytty, että olisiko etätyön lisääntymisen vuoksi tarkistettava etätyössä vakuutusturvaa laajemmaksi? Turva on rajatumpi kuin työpaikalla, vaikka koti onkin vaarallisempi paikka kuin työpaikka plus työmatka. No mitä Mika sanot? Niin, tämä on niitä kysymyksiä, just joihin pitää ilman muuta olla valmiita ottamaan kantaa ja pohtimaan sit järjestelmän perusteita, kun asia just johon tuossa aloituspuheenvuorossa viittasin, että työelämä muuttuu ja niin kuin tuossa skenaariossa Juha kerroi, että nähtiin todennäköisenä, että etätyötä tekee 10 vuoden päästä puolet vähintään säännöllisesti, niin vähintään puolet, niin ilman muuta ainakin pitää tarkastella se, että toki niin kuin kyllähän meillä turva on voimassa myöskin etätöissä tietyillä rajauksilla. Tulkitsenko oikein, että Jan haluaa kommentoida tähän? Tulkitsen tämän oikein. Me palataan nimittäin Arin kanssa juuri tähän kysymykseen olevassa puheenvuorossamme tarkemmin. Eli kysyjälle vastaamme sitten siellä oman näkemyksemme tästä asiasta. Hyvä. Mä voin sen verran sanoa, että kun meillähän on esimerkiksi koko yliopisto määrätty etätöihin, niin pyrittiin samalla se vakuutuspuoli selvittää, mutta kyllähän tämä luo niin kuin työergonomisia haittoja selkeästi. Kyllähän kotitoimistot ja mökit ja muut ei ole työergonomisesti tällaista tietotyötä tekevällä läheskään yhtä hyviä. Miten se sitten muuttaa, pitääkö ruveta, tuleeko työnantajan sitten niin kuin ennaltaehkäisevässä mielessä ruveta esimerkiksi järjestää kotitoimistojen työergonomiaa esimerkiksi tukemalla laitehankintoja ja niin päin pois, jos halutaan ennaltaehkäistä asioita. Eipä joo, tämä on hyvin. Tämä on hyvin laaja kysymys ja niin kuin tosiaan sanoin, niin tähänkin asiaan palataan vielä seminaari tai webinaarin myöhemmässä vaiheessa. Sen verran haluan vielä kommentoida, että tosiaan yksi hyvin tärkeä pointti, mikä pitää muistaa, niin on sitten tämä työturvallisuuslainsäädännön ja työtapaturma ammattitautivakuutuksen välinen ero, että nämä ei ole, vaikkakin nämä ehkä kulkee käsi kädessä, niin ei kuitenkaan ihan yhtä jalkaa, jos sen näin voisi tiivistää. Eli työturvallisuus- ja työsuojelulainsäädäntö on hyvin niin kuin ankara siinä, että työnantajalla on se velvoite varmistaa, että työ on turvallista. Se ei silti tarkoita, että se on yksi yhteen niin kuin korvattaviin ammattitautien kanssa. Eli päästään siihen työperäisyyden ja ammattitaudin käsitteen eroon. Mm.